Niin. Hyvää huomenta kaikille. Käynnistämme Metsäelon teemakokouksen aiheella Tuli Suomen metsissä. Olen Lauri Saaristo ja toimin tässä Metsäelossa puheenjohtajana, myöskin tämän webinaarin puheenjohtajana. Ihan alkuun muutamia tietoja. Ensinnäkin tämä webinaari tallennetaan ja se tulee sitten myöhemmin kuunneltavaksi. Mä en valitettavasti pysty vielä kertomaan linkkiä, että mistä tämän tallenteen sitten saa, mutta me tiedotamme siitä sitten, kun se selviää. Ja tässä nyt on seuraavan 2 tunnin aikana varsin tiivis ohjelma. Meillä on luvassa 5 esitelmää aiheesta ja näiden esitysten kesto on noin 20 minuuttia ja siihen jää sitten muutama minuutti kysymyksille ja kommenteille aina jokaisen esitysten jälkeen. Kysymyksiä ja kommentteja toivon, että pistätte ensisijaisesti tuonne keskusteluun, yrittää niitä täällä seurata sitten ja nostaa esiin, jos pystytään, ja toki se on arvokasta meille, että jos keskustelua syntyy muutenkin, saamme sitten tätä kautta teidän palautetta. Lyhyesti totean Metsäelosta, että tässähän on koolla metsien ennallistamisen ja luonnonhoidon asiantuntijaryhmä. Nykyinen Metsäelo on aloittanut toimintansa viime vuoden puolella ja tuolta www.metsä.fi/metsäelo saatte sitten tietoa Metsäelosta ja elotoiminnasta muutenkin tarkemmin ja muun muassa Metsäelon jäsenet. Metsäelon tehtäviä tässä on tutkimustiedon ja käytännön yhteyden vahvistaminen ja asiantuntijatiedon tallentaminen, laatiminen ja koulutusten ja seminaarien järjestäminen, nämä semmoisia, jotka tässä yhteydessä haluan nostaa esiin. Tämmöinen teemakokous on nyt uudenlainen konsepti ja tämä tuliteema on meillä ensimmäisenä vuorossa. Teemahan on hyvin ajankohtainen monesta syystä, jotka tässä esitysten aikana varmasti selviää. Tämän pidemmittä puheitta tässä ryhmälle kerron, että meillä on nyt verkon kautta 32 seuraajaa tällä hetkellä tässä kokouksessa ja siirrymme kuuntelemaan esityksiä, joista ensimmäisen pitää Henrik Lindberg.